Moikka! Me ollaan täällä Valkeakoskella Koskikaran edessä Sirkun ja Annelin kanssa ja he haluaisivat nyt kertoa terveisiä päättäjille eläinpolitiikkaa tänään. Hei, ihan eläimistä, niihin kannattaa kiinnittää huomiota erityisen paljon tämä nykyinen eläinsuojelulakiuudistus. Se olisi hyvä saada edistymään, joskus valmistumaankin ja myös sitä kautta ihan eläinystävälliseksi eikä pelkästään ihmisystävälliseksi. Niin, että liian paljon ja liian kauan vetkutellaan tämmöisien asioiden kanssa, kun tämä on kuitenkin tämmöisillä vapaaehtoisjärjestöillä joka ikisen päivän työtä, eikä mitään huvitusta. Niin, että vakavasti pitäisi ottaa ja mitä kauemmin tätä vetkutetaan, niin sitä pahemmaksi ongelmat tulee. Eli näitä asioita ei nyt pidä aina vaan niin lakastella ilmatolle. Piste. Näin. Kiitos, siinä oli painavaa asiaa. Terveiset päättäjille. Saas nähdä. No.